No niin, huomenta. Tänään on 8.9. syyskuuta ja oon ton Miran kanssa nytten. Niin viime viikonloppuni enpä olis voinut mennä, mutta oli niin semmonen oikein kamala keli, niin päätettiin nyt sitten tällä viikolla nyt sitten mennä. Niin Miran kanssa nyt, että Sylvi jäi kotiin mennä. Tuli uusi perheenjäsen. Semmonen lapukka Beagle. Siitä sitten vähän myöhemmässä videossa sitten ehkä. Niin tosiaan nyt ollaan täällä tutuilla mestoilla nytten. Niin saa nähdä nyt, että lämpötila on 15 astetta lämmintä. Niin pari päivää oli aika kylmää keliä. Niin saa nähdä nyt, että millään tää Mira nyt saa. Millään Mira toimii nyt tällä, kun on näin lämmin keli. Niin. Mutta sitä kattellessa. Ai, taisi lähteä ajokäyntiin, niin katsellaan se on useampaa ajoa nyt. Niin, katsotaan. No niin, siirry vähän tänne päin. Se saattaa nyt tulla tänne päin se rusakko, niin ollaan nyt tätä katsellaan, että tuleeko. No niin, se löysi sen rusakon meinaa. Huhhuh. Joo, nyt ei ollut kameraa päällä edes mukana meinaa, että koira tulee tuolta nyt. Tämmönen poikanet. Se sai sen vihdoin sen ylös meinaa, että kauan siinä meni meinaa. Että odotellaan kun koira tulee. Hyvä tyttö, täällä, tuus kattoo täällä, pupuu, täällä pupuu. Hyvä tyttö, tuus kattoo, niin. Niin. Hyvä. Hyvä tyttö. Mira, tuus tänne.
Joo, eli ei meinannut Miraa tulla kaadolle, että meinas lähtee vähän, että se oli vähän lopulla tuommoista vähän hakemista vähän sen meinaa, mutta kauan se kesti meinaa, että se oli yli tunnin sitä ettiske, tai no, sit kun se ajoi sitä, niin tunnin siinä meni, että se hukkasi sen sitten, mutta totta kai kun on vähän lämmintä, niin se sitten vähän niinku vaikeuttaa tätä. Niin. Mutta onneksi nyt tuli tämmönen pikkuinen meinaat. Oli tuo tommosessa, näkyy vähän huonosti, niin tuolla tommonen mettäsaarke, se oli sinne mennyt sitten, niin sieltä Mira sit sai sen. Hyvä jatkaa tästä jahtia.